Janne on kertoo. Kumman puolen se Janne on? Hyvä. Se on antenni pakko. Mulla on kympi kymmenen. Tykkäätkö, että tää riittää tää? Tässä on hinnalla paljon. Mitäs minä? 11. Katsomoon. Ulkikse!
Nyt on hyvä hetki käyttää kaalia ravintolan antimia. Kankatainen kuin... Oikea paljon jahtaa vaikka kunnes. Thank you.
5, 4, 3, 2, 1, aja! Thank you.
tankkauskalvi, Nordi, tankkaustauko. On tarvitse lukea mitä tavoita. Valasin vielä täysin. Yli 2,5. Sanoin, että kun mä sanoin, niin mä sanoin tolle, tota tolle, noin, että no 9 minuuttia meni. Katso. Jolle voi vielä johtaa kyllä tuolla kuttaa. Elä viikon. Yli 20 minuuttia. Ei ole. Onks tää nyt pikaliivisit? Tääs nähnytkään. Romaaminen ajaa. Mä oon vaan renkaan se. Mun lähti vähän rengas irti. Nyt mullakin. Mä löydän se oikein kohapa. Ei ollut täs näin. Täs näin. Aika sikana lähti irti. Petti luottamuksen koko. Miks et muuta päässyt lähteä ekaksi? No mä menin mekin. Mä olin niin sanotus minuutin jäljessä. Siis mä otin aika paljon kiinni kuitenkin. Miks et sä oon jäänyt perään edelleen? Mä aloitin päälle. No se ois ensinnäkin, se ois ollut etuvetonen ja toisin se on 4, 3, 2, 1, ajoitus! Thank you.
Antti hyppäsi paljon Mattia. Tilanne on vielä finaali. Tällä hetkellä ei ole sammuttava. Kolmantena linjalla. Mikä hän eräsi ammattaa pyykkiä? Pitäisikö ruveta lataille jotain akkua? Sinne kirjaston puolelle ei ollut paneeli. Mikähän täällä saa tehdä? Mikä erä? Tuomisen vielä leka. Leka. Kyllä se koski on. Kysys. Kottatoni, Niemi, Mikko, Hoveen, Jarmo, Kuusisto, Aki, Alainen, Pertti, Neljikäs, lähtöön aika. Kaksi, yksi, aja! Yksi, aja!
tätä kävi. Eikö hetkinen, tätä ei oo liitti. Kävi. Liitti virta. Tääkin on, onko toi liitti? Se huusi vasta. Petri Leino. 20. Mikko Hovenen.